Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty pientä helpotusta viime viikkojen matalapaineen jälkeen. Yhdysvaltain keskuspankki Fed ilmoitti odotetusti, että arvopaperien osto-ohjelman alasajoa kiihdytetään $30 miljardin kuukaudessa, eli maaliskuuhun mennessä se on ohi. Sen jälkeen tulevat estradille ohjauskoron nostot, joita nykyfiiliksien perusteella tulisi ensi vuonna 3 kappaletta ja lähivuosina lisää niin, että ohjauskorko kohoaisi 2% maastoon. Huomatkaa, miten pitkän aikavälin ohjauskorkoennustajat makailevat edelleen 2,5% tuntumassa. Marjanen Makrosta löytyy lisää juttua korkokouksesta, kannattaa lukea. Muistutan jälleen, tämä tuntuu yksityissijoittajilta aina unohtuvan, että rahapolitiikan kiristys ei aiempien kokemusten perusteella ole yleensä osakkeille fiasko, vaan markkinahan pystyy elämään kireissäkin tunnelmissa, jahka vaan talous paahaa kuumana, ja sitähän se tekee. Mainittakoon kuriositeettina, että muun muassa Wall Street Betsistä tunnettu Reddit on mahdollisesti listautumassa pörssiin Yhdysvalloissa. Ryan Detrickillä Twitterissä on paljon tilastoja pörssien kehityksestä ja hän muistuttaa jälleen ystävällisesti, että yleensä, ei aina, mutta yleensä joulurallia tuppaa pukkaamaan jo loppujoulukuulle, etenkin jos pörssivuosi on ollut vahva ja marraskuu heikompi. No, tämä on tällaista lyhyen aikavälin spekulaatiota, jonka vaikutus pitkän aikavälin sijoitustuottoihin on vallan minimaalinen, mutta kenties lyhyemmän aikavälin sijoittajille näistä huomioista on iloa. Jos eilinen helpotusnousu oli alkusysäys joulurallille, niin melko nappiin osuisi tämäkin Ryanin huomio. Spekulanteille mainittakoon myös, että tammikuussa nähdään joskus oikea romuralli pörssin tummemmista helmistä. En siis yllytä ketään osallistumaan. Olen puhunut paljon pörssin heterogeenisestä luonteesta ja piilopörssin romahduksesta viime videoilla. Tässä on jälleen yksi käppyrä aiheesta, nimittäin 52 viikon huippuja ja pohjia tekevien osakkeiden erotus. Hetki sitten nettona jopa 1000 firmaa teki uusia vuodenaikaisia pohjia. Ei ihme, että sijoittajilta alkaa paikotella vähän huumorilta jo loppua. Kokeneimmat konkarit ovat vertailleet nykymarkkinan heikkoutta jopa teknokuplaan, jossa pörssivahvuushan rapautui pitkin nousua, kunnes lopuksi muutamat isot nimet kannattelevat markkinaa, vähän kuten tänä päivänäkin megateknot kannattelevat pörssiä. Toisaalta Nordean Antti Saari-Suvaitse muistuttaa ihan oikein, että ainakaan SP500-indeksin tasapainotettua indeksiä, jossa kaikilla firmoilla on siis sama paino, katsomalla markkina ei näytä hajoavan käsiin. Toisaalta SP500 on vain se noin 500 firmaa, mutta muissa indekseissä parhaimmillaan tuhansia. Viime viikkojen railot ja painaamat markkinoille ovat syntyneet enemmän pandemian hypesektoreille, seikka mitä katsotaan itse asiassa kohta lisää. Tämä on muuten taas hyvä esimerkki, miten pörssiä voi lukea monella tapaa valitsemalla itselleen mieluisen datan tai indeksin. Yritän pysyä objektiivisena ja tasapuolisena näillä videoilla. Esimerkiksi Nasdaq 100-indeksissä tasapainoituna normaaliversion tuottoerot ovat selkeitä, mikä kielii siitä, että isot jyrää, kun pienet mörnii. Puhuin viime videolla reaalikoroista ja jatkan aiheesta hieman lisää. Tässä on pidemmän aikavälin kuva Bank of Americalta reaalikoroista Yhdysvalloissa. Tarkalleen ottaen koko Yhdysvaltain itsenäisen historian ajalta. Pari pointtia. Negatiivisissa reaalikoroissa ei ole mitään ihmeellistä. Niitä sattuu tämän tästä, tosin yleensä kriiseissä, kuten sodat tai muut inflatoriset periodit. Toisekseen, viimeiset 30 vuotta korkojen maailma on ollut yllättävänkin vakaa. Sen takia varmaan itse asiassa monet finanssikommentaattorit, jotka on elänyt vaan vakaata aikaa, on aina niin yllättynyt, kun jotkut menee vaikka negatiivisiksi. No joo, korot ovat laskeneet tasaisesti siinä, missä aiemmin korot heiluvat kuin väkkyrä. Totta kai aiemmin yhteiskunta oli maatalousvaltaisempi ja silloin esimerkiksi peltosatojen taso heitteli hintoja voimakkaasti. Tai 200 vuoden aikana Yhdysvallat on muuttunut boom reaanotaloudesta maailmantalouden suhteellisen vakaaksi ykkösveturiksi. Yhtä kaikki tälläkin kertaa negatiiviset reaalikorot osuvat kriisin aikaan, nimittäin meillähän on päällä globaali pandemia, vaikka sitä ei ehkä pörssiindekseissä juuri näykään. Ja negatiivisetkaan korot eivät tietenkään kestä ikuisesti. Makrokommentaattori Alfonso Pekka Tiellolla oli mielestäni ihan järkeenkäypä pointti Twitterissä, että nykyiset reaalikorot ovat edelleen reilusti alle NS-luonnollisen koron eli tasapainoisen reaalikoron. Se on arvioitu reaalikoron taso, jossa talous voi toimia täydellä potentiaalilla, mutta inflaatiosta ei olisi riesaa. Totta kai tasapainokoron arviointi on vähän shamaanien ja poppahenkilöiden hommaa, mutta Alfin mielestä nykyinen korkotaso on reilusti alle luonnollisen. Edelliset rahapolitiikka-yskäisyt markkinalla ovat osuneet hetkiin, kun ollaan saavutettu tuo luonnollinen reaalikorko. Tässä mielessä tilanne ei ainakaan toistaiseksi kenties ole niin akuutti, kuin sijoittajien vaikutelmissa tuntuu olevan. Olemme kaukana luonnollisesta korosta vielä. Alfonsolla oli muuten myös hyvä vertaus nykymarkkinasta vuoteen 2018. Vuoden 2018 moni sijoittaja on tahtonut varmasti unohtaa. Silloin käytännössä jokainen omaisuusluokka jäi miinukselle eikä missään ollut pakopaikkaa.
Edes käteisessä, jos huomioi ostovoimaa nakertavan inflaatio. Tuossa taulukossa ei näy bitcoinia, mutta sehän romahti yli 70% vuonna 2018 myös. Alfonso maalailee, että yhtymäkohtia vuoteen 2018 ovat vahva työmarkkina, rahapolitiikkaa kiristävä keskuspankki sekä talouden heikentymisestä viestivä lyrisevä luottoimpulssi. Toisaalta markkinatoimijat ja keskuspankit tiedostavat nämä riskit, joten emme välttämättä aja yhtä lujaa kiristyskurviin kuin 2018. Onhan koronastoaikeistakin lähtenyt tyystin viime vuosien kunnianhimo. Yksinkertaisesti taloutta painaa, on paljon velkaa, väestö vanhenee, työikäinen väestö alkaa surkastua ihan useimmissa talouksissa, niin on ihan luonnollista, että se luonnollinen korkotaso on paljon matalampi kuin aiempia, laskee koko ajan. Jotkut arvioivat, että se on Euroopassa jopa negatiivinen se luonnollinen reaalikorko. Sijoittamisessa eniten tuhoa aiheuttaa hölmöily ja hätiköinti. Henkinen varautuminen jo etukäteen on hyvä rokotus tätä hölmöilyä vastaan. Pari viime vuoden pörssin luksusrallin jälkeen en näkisi hassumpana ajatuksena varautua henkisesti nuivempiin aikoihin osakkeissa ja muissa omaisuusluokissa vuosien säteellä. Puhutaan tällä videolla kuplan huipulta ostamisesta. Sitä harvoin tiedostaa tapahtuma hetkellä, mutta tänä vuonna olemme nähneet markkinalla useiden eri hypekuplien posahduksia. Ajan kuluminen on kuin kutsu jälkiviisaudelle. Minulla on hyviä ja huonoja uutisia, hyvä katsoja. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkoja ylös ja kommentoida, jos sopit jotain uutta ja viihdyit. Viime aikoina sijoittajien mieliin on murtautunut pelko, mitä jos on tullut ostettua kalliita kasvuyhtiöitä kuplan huipulta. Katsotaan ensin hieman eskaloitavaa vahinkoa eri kuplaisten sektorien osalta. Kuplia on vaikea identifioida silloin, kun leijailemme niiden päällä kuin muumit vaaleanpunaisissa pilvissä, mutta näin jälkikäteen voi ainakin todeta useiden eri osakeluokkien olleen kuplassa vuoden vaihteessa. Aika näyttää, kuinka laajalle lasku leviää vai jääkö nämä erilliset sektorit yksittäistapauksiksi? Vai onko koko pörssi kuplassa, vaikka se olisi hassua, ellei sitten tulosodotukset ole ihan väärällä tontilla? Vuoden alussa nosti Vartissa esiin uusiutuvan energian sektorin, joka nousi silloin parabolisesti. Sektorin ETF:iin virtasi rahaa kuin viimeistä päivää, koska maailman pelastushan lyödään leiväksi, tai niin ainakin silloin ajateltiin. Tänä vuonna sektori on laskenut huipustaan noin 40%. Tässä näette iSharesin globaalin puhtaan energian ETF:n, jonka omistuksia on muun muassa Inderesin sijoitusfoorumin suosikkeja kuten Plug tai entisiä suosikkeja kuten FuelCell. En tiedä, oliko Neste varsinaisesti kuplassa vuoden vaihteessa, mutta tämä suomalainen uusiutuva energian menestystarina on myös laskenut melkein 40% tammikuun huipuistaan. Minun ei ole tarkoitus ilkkua, sijoitan itsekin silloin tällöin kunnon pommeihin ja kiskon niistä 6-90% tappioita. Se on ihan normaalia tässä laissa, kokonaisuushan se ratkaisee. Nostan näitä opettavina esimerkkinä siitä, miten kovankaan FOMon ja huuman aikana ei kannata maksaa mitä tahansa mistä tahansa firmasta. Muiden virheistä oppineen säästää kummasti omaa lompakkoa. Hyperkasvu Bunzi Boom-osakkeiden multihuipentuma eli ARK Innovation ETF on laskenut nyt tammikuun huipusta yli 40%. Jälleen kerran pitkään kyydissä istuneet sijoittajat ovat kyllä edelleen voitolla, mutta keskiverto sijoittajahan tukevasti miinuksella, sillä iso osa tämän ETF:n sijoitettavista rahoista on sijoitettu ETF:ään tuolla huipulla hypen perässä. SPACit olivat myös vuodenvaihteen villitys. SPACkeja on toki moneen lähtöön, mutta SPAC-indeksi on laskenut yhtä kaikki 40% huipuistaan. SPACitkaan eivät tarjonneet lopulta helppoja voittoja suurimmalle osalle sijoittajista ja keskustelu niiden ympärillä on vaimentunut. Meemiosakkeet mainitsin jo viime videolla eikä niistä enempää tähän hätään, mutta niiden kehityshän on ollut hyvin vaimeaa yhtä lailla. Suomalaisen sijoittajan yksityismaisemaa kuvaava small cap-indeksi ei ole pakittanut kuin vasta 15%, tosin indeksihän mörni vuosia ennen koronaa, joten kenties arvostuksissa on ollut myös ansaittua nousua. Huono uutinen on, että varsinkin lyhyellä aikavälillä voi tulla kunnolla runtua omalle salkulle, jos iso osa sijoituksista sattuu osumaan kuplaisille hypesektoreille. Jos otetaan surullisen kuuluisan kulutettu teknokupla mittapuuksi, niin silloin kuplan puhetessa teknologiaindeksin Nasdaq laski 80% 3 vuodessa. Se on psykologisesti melkoinen tälli, mikä pistää mielen apeaksi. Väitän, että jopa kovimmilla kryptosijoittajan hermoilla varustetuilla sijoittajilla 80% lasku aiheuttaa mahanpuruja ja toisia ajatuksia. Tällaiset on helppo sivuttaa olankohautuksena silloin, kun osakkeet vain nousee, kun vaikeat ajat venyykin vuosien mittaiseksi, alkaa soida eri ääni kellossa. Suurin osa teknokuplan hypeosakkeista ei toipunut koskaan, vaan niiden osaksihan jäi 100% kurssilaskuja. Suomen teknokuplan lippulaiva Nokiakin on edelleen 90% alle kuplahuippujen, ja yhtiön liiketoimintakin on muuttunut vuosien varrella tyystin. Hyvä uutinen on, että osa osakkeista, kuten Amazon, elpyy hyvinkin teknokuplan räjähdyksestä. Nasdaq-indeksillä kesti 15 vuotta päästä samalle tasolle, mutta jos sijoittaja on nuori, niin hänellähän on aika odottaa ja tankata lisää osakkeita jatkuvasti matkan varrella.
Lopulta Nasdaq-osakeindeksi on hakannut tähän päivään mennessä naftisti jopa Russellin arvoindeksin, jos sijoittaja olisi tehnyt kerralla ostokset kuplan huipulta. Tosin tähän päivään asti 20 vuotta olisi tuotot jääneet nimellisesti vain 5,5% vuodessa. Tai siis sehän on ihan jees tuotto ottaa huomioon tuon ollen ehkä huonoin mahdollinen ajankohta teknoostoille. Koska kukaan meistä ei osaa ajoittaa kuplia ainakaan taidolla, kuvaa tämä hyvin myös ajallisen hajottamisen tärkeyttä. Silloin osuu väkisin myös pohjiin ainakin indeksin säästävälle sijoittajalle lopputuloksen pitäisi olla vähintään tyydyttävä. Jos yrittää osakepoiminnalla surffailla hypesektoreilla, on tie vaikea ja kivinen ja kannattaa tiedostaa se seikka, että voittajat ovat harvassa, häviäjiä tarjotaan pörssissä ovista ja ikkunoista. Yhtä Amazonia vastaan löytyy pörssistä ainakin 8 Aolia, Nokiaa, Ciscoa ja Enronia, näin kuvainnollisesti puhuen. Tällä hetkellä monet kasvufirmat varsinkin rapakon takana, mutta myös kotipörssissä ovat laskeneet isosti. Kannattaa myös miettiä niitä hyviä ostokohteita eikä käpertyä semmoiseen karhunkarvaiseen pessimismiin, vaikka se kuulostaa älykkäältä. Pitkässä juoksussahan optimistit voittavat tässä laissa. Sattumalta eräs meidän foorumin tukijaloista, nimimerkki Yhä Musa Soi, tarjoli eteeni tämän fiksun sijoittamisen isähahmon Benjamin Grahamin toteamuksen, joka sopii loppukaneetiksi tälle videolle. Jos ostaa laadukasta bisnestä vahingossa kalliilla, niin aika korjaa haavat, vaikka arpi jääkin heikomman tuoton muodossa salkkuun. Vaarallisinta on ostaa keskinkertaisia bisneksiä hyvinä aikoina liian kalliilla. Ne eivät nimittäin välttämättä edes palaudu huippuihinsa enää. Yleinen talouden kuuma pauhaaminen ei ole synonyymi turvallisuuden kanssa. Inderes.fistä löytyy tänään Maarainen Makron lisäksi Puuilon 3. kvartaalin webcasti sekä Norrhydro-päivitys. Kiitän videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.